Tervepä terve, se on jälleen kerran Zoikki täällä ja niin kuin näette, olisi tämmönen lyhykäinen esittelyvideo tästä meikäläisen kanavasta. Mä eilen tein aika monta uutta soittolistaa ja uudistin tätä mun kanavan ulkoasua. Ja mä selittäisin nyt, että miten te saatte mahdollisimman paljon irti tästä uudesta systeemistä. Mulla ei ole yleensä ollut mitään playlistejä, tää kanava on ollut aika tyhjä, mutta niin kuin näette, nyt tää on aika lailla täynnä tavaraa. Ja aloitetaan vaikka täältä alhaalta. Täällä on Tekkit Let's Playn uusimmat jaksot näkyy tässä. Eli mä en sen takia laittanut tätä alkamaan alusta, koska tää on jo loppunut tää sarja, että jos joku haluaa vähän päästä kärryille, että mitä tässä tulee tapahtumaan, että minkälainen sarja tää on ollut, niin tässä on nämä uusimmat jaksot niin kuin esillä. Ja sitten mä oon valinnut tähän muitakin suosituimpia sarjoja meikäläiseltä. Eli Black Ops 2 Zombeja Tunetsorin kanssa aika paljon on pelattu. Ja niitä on tässä nyt aika runsaasti, että jos ette ole nähnyt, että nämä aika paljon näistä videoista on vanhempia. Että jos ette ole nähnyt, niin tässä on hyvä mahdollisuus, että jos tiedätte, että tykkäätte tietystä sarjasta, niin sitten voitte tulla tänne kanavalle tsekkaamaan sen. Sitten löytyy unboxausvideoita, näitä on 5 kappaletta. Nämä on aika suosittuja ollut, että sieltä voitte käydä katsomassa niitä. Ja sitten on tämä GTA IV läpipeluu. Tämä alkaa osasta 1, koska tämä on vielä sen verran lyhyt, about 20 osaa. Mutta sitten kun tämä on loppu, niin sitten se lähtee aina siitä uusimmasta jaksosta. Ja sitten on tämä meikäläisen yksi suosituimmista sarjoista, eli Battlefield 3 ja... Näitä on sitten taas uusin on aina tässä, koska näin niin kuin liity toisiinsa mitenkään. Että siinä Battlefield 3. Ja sitten on näitä viimeaikaisia latauksia. Eli tässä on tosiaan nämä uusimmat videot. Mä pidän sen tuossa ylhäällä sen takia, että jos te päivystätte mun kanavaa usein, niin näkee siitä sitten, että milloin on laittanut uuden videon. Ja laittakaa kommenttia, että mitä pidätte tästä uudesta tyylistä ja... Mä tänään laitan vielä toisenkin videon, näette sitten mikä se on, ja ei tässä muuta, se on, moro!